Hätäkeskus. Hyvää iltaa. Haluaisin ilmoittaa henkirikoksesta. Ja koska tämmöinen on tapahtunut? No, en oikein osaa sanoa, että tuossa eilisen ja eilisen ja tämän päivän aikana. Joo. Ja mitä on tapahtunut? Ilmeisesti nyt joku on kuollut tuossa. Joo, missä? Ajateltiin sitten tällainen kaverin kanssa, että antaudutaan ihan itse. Joo. Meillä on se kuollut ruumis tuossa mukana, että se on paloteltuna. Joo. Niin. Ja mikä sun nimi on? Mä jätän nyt toi ruumiin palaset tuonne johonkin parkkipaikalle vähän syrjempään. Et mä oon tuossa kuortina AP siellä, että poliisipartio on saisi nyt noutamaan. Joo, eli mikä sinun nimi on? Ja mikä on sukunimi? Minkä? Tämä sinun kaveri on. Kuka on tämä sinun kaveri? Se ei halua sanoa nyt, minä sanoisin varmaan se poliisi sitä. Kenet te olette tappaneet? En mä tiedä sen nimeä. Joo. Ja mistä te olette sitten, mitä siinä tapahtui? Siis kun ei, on ollut vähän viinahuuruinen ilta, että en mitään muista kunnolla, että se oli vähän aggressiivinen tämä tyyppi. Ja se on ainakin lyönyt mua ja... Joo. Ja siihen ollaan havahduttu, kun oltiin kaverin kämpillä. Havahduttiin sitten siihen, että sille ei ollut enää päätä. Joo. Eli te olette lyönä palotelleet hänet, niinkö? Joo, jotenkin jokseenkin varmaan niin, että se oli siinä lyönä aamuyön. Joo. Ja missä tämä tapahtui? Leivonmäellä. Joo. Ja sinä et tiedä, kuka tämä uhri? Siis se on joku kaveri. Joo. Itseään tunne. Ja nyt sinä oot kuortin ABC:llä, niinkö? Joo. Joo, ja et jos ne tuonne vähän kauankohan niin menee? Ei mene varmastikaan kauan, mutta missä teillä nyt on tämä ruumis? No se on tuossa niinku periaatteessa lakanoissa, että on kaikki osapäivällä. Että mä nyt nostan nyt tuosta autosta, että... Ja se on nyt teillä autossa mukana, niinkö? Joo, että mä nyt nostan sen, kun ei toi mun kaveri ollut yksi tietoinen tästä jutusta, niin... Joo. Nyt kerroin sille, niin se ei sun... No mä voin kertoa sille, että se ei halua. Joo. Niin se nyt, että ei tiennyt, että mitä mä kuskaan. Niin, sitten mä kerroin, mitä mä kuskaan, niin sitten se sanoi, että ei halua jää yhtään enempää, että haluaa jättää tähän, että haluaa tulla ilmi. Joo. Minkälainen auto sulla on? No siis kun mä jätän tuohon parkkipaikalle. Joo, mutta minkälainen auto sulla on? Mitä väliä sillä? No jos sä oot siinä parkkipaikalla autossa, niin kyllähän heidän täytyy tunnistaa se, että mihin on. No niin, mutta mä katson jään siihen, kun kaveri pääsee itse jatkaa töihin tälleen, niin kun se ei halua sitä kuskata enempää. Niin. Joo. Mä päästän sen lähtemään. Mitä on kaverin kanssa? Mitä sen kanssa? Mä olisin täysin. Ei se halua jutella sua. Joo. Liittyykö tähän ketään muita? Tässä on nyt siis minä ja mun kaveri, kuka nyt on antautumassa. Joo. Eli kaveri on kanssa antautumassa, mutta ei halua kertoa nimeensä tai mitään. Joo, ei halua jostain siis. Joo. Ja totta siellä kuortin ABC:llä. Joo, suurin piirtein, että kohta puoliin siinä, että mä vaan mietin, että kauankohan niillä menee, että... Odota pieni hetki, älä sulje sitä linjaa. Pidetään vielä linja auki, älä sulje. Pieni hetki. No, perkeekin, mitä vittua. Ei nyt tälleen mitään tämmöinen. Niin, mikä nyt on? Odota hetki. No, ootas mä nyt joku poliisi tulee tähän nyt päin. Kyllä, odota hetki. No, en mä halua, että se, jos mun kaveri haluaa tulla ilmi, niin mitä hirveä. Niin, no, kuules nyt. Mä vain ihan just taikkaa, jos oikein nyt en kuule. Mä en siellä. Ymmärrätkö? En mä. Hätäkeskus.
Heippa taas. Soittelin siitä henkirikosjutusta, jos olette saman ehdokainen, kenen kanssa juttelin, että täällä ABC Kärsämäellä. Eikö mikä tää oli? Kuortin ABC:llä. Joo, mikä sinun nimi on? No mun nimi on... Joo, mitä sulla on uutta? No siis kun mä oottelen poliisia tässä, mutta mulla loppuu akku, niin ei saa muuhun yhteyttä varmaan, joo. Niin mä ajattelin, että. Onko tää sun oma puhelin, mistä sä soitat? Ei, tää on mun kaverin numero. Joo, onko tässä puhelimessa akkua? On. Okei, okay. Mä välitän tänne tiedon. Te ootte siinä niin Pertunmaan ABC:llä, niin kuin Kuortin ABC:llä. Joo, täällä takana. Täällä on tää rekkaparkki täällä takana. Rekkaparkissa siellä, joo. Kaksi jätkää seisoskelee. Joo, ketäs muita teitä on siellä? Minä ja tämä mun kaveri. Joo, sanoisiko sen niin kaverin nimen? Se ei halunnut, se sanoo sen sitten ihan poliisille, kun se tulee. Niin. Joo, sano vaan, niin nyt tähän näin, niin poliisi saa sen tietoa, nyt kun he ovat kohta siinä, niin kerron heille. Mutta kun hän ei halunnut sanoa tässä sitä, niin sanoo sitten, kun ne tulee. Onko sen Joo. Joo, okei, onko sukunimi Oh. Joo, okei, selvä. Minäpä laitan niitä tiedon eteenpäin. Ja pitäkää tämä puhelin siinä hollilla, kohta on partio siellä. Selvä homma. No niin, kiitos. Moi moi. Moi.